ennen kaikkea hän on äärettömän hyvä verkostoituja ja loppari. Eli hän pystyy selvittämään asian kuin asian ja hakemaan oikeat henkilöt, kenen kanssa niitä asioita voi viedä eteenpäin. Hän kuuntelee ihmisiä, miettii ratkaisuja yhdessä heidän kanssaan. Loppaamista harrastetaan paljon enemmän siellä, koska siellä tulee sitten taas jokaisen kansakunnan omat edut kautta Suomen edut vastakkain ja EUn etu kautta kansojen etu ja niin poispäin. Pessimistisemmät Suomessa jossain vaiheessa olivat hyvin vakavissa laajalti, että täältä sokerijyrkkään tuotanto loppuu. Näin ei kuitenkaan käynyt. Että sen lasken, että se on sellainen Pekan näyttö tässä vaiheessa oikein ja se on ollut varmasti äärettömän kova vääntö, kun tietää millaiset intressit näillä suurilla jäsenmailla on ollut. Voi sanoa, että hän on aivan valmis europarlamentaarikko, että hänellä ei varmasti tarvitse olla sellaista niin sanottua harjoitteluaikaa, mitä monellakin voidaan kuvitella olevan. Hän pystyy hahmottamaan asiat hyvin monelta kannalta. Hän ymmärtää, mitä on kaupunkilaisen elämä, että hänen katsontakantansa ei jää pelkästään siihen omaan ammattiin ja siihen, että hän on harrastuksen puolella jalkapalloa paljon harrastanut ja opettajana on ollut sitä kautta ymmärtää myöskin tällaisen ihmisen arjen ja elämän, joka ei liity suoraan hänen tämänhetkisen oman ammattiinsa.